Okei, käydään sitten vähän noita ylävalikkoja läpi. Eli täällä on tämä paperin näköinen ikoni, mä käytiinkin jo edellisessä videossa läpi. Ja sitten sen jälkeen siellä on tuollainen vähän auringon näköinen tai mikä onkaan valikko, missä on Clear Current Part ja Clear All. Ja se siis tarkoittaa sitä, että jos meillä on vaikka tässä tällainen luuppi ja sitten tuntuu, että okei, me halutaan tuo rumpu soittaa uudestaan, niin kun painetaan tuosta aurinkovalikosta ja Clear Current Bar, niin se poistaa sen äänityksen, mikä täällä näissä soitinvalikoissa on sillä hetkellä valittuna. Ja sitten se on helppo soittaa uudestaan sinne sen jälkeen. Sitten siellä on se Clear All, joka poistaa nämä kaikki 5 soitettua soundia täältä. Ja sitä varmistaa vielä siinä, että ootko varma, painetaan OK. Nyt se poistaa sen kokonaan tyhjäksi. Ja toi on sellainen, mitä mä tykkään tehdä, kun alkaa tekemään uutta biisiä, vaikka silleen, että ottaa täältä looplististä, jos ottaa vaikka jonkun, vaikka tällaisen. Tai jonkun, mitä näitä on täällä. Tekitään vaikka, että tää on sellainen, missä on mun mielestä sellaiset soundit, mistä mä haluan lähteä liikkeelle. Niitähän voi vaihtaa myöhemmin, mutta se on joskus ihan kätevää vähän selailla noita ja tuntuu, että okei, tässä on hyvät soundit. Mutta mä haluan tehdä kuitenkin oman biisin, niin valkkaa sen ensin ja sitten ottaa ton Clear All. Niin nyt siellä ei enää mitään, sit voi puhtaalta pöydältä lähteä sitten itse soittamaan siihen, mitä haluukaa sitten soittaa. Eteenpäin. Eli siinä on se valikko. Sitten tässä on tämä Korg-teksti, niin siitä tulee tällainen päävalikko, missä on tällainen Follow Us, missä nyt pystyy sitten käydä tykkäämässä Facebookissa ja mitä näitä on. Sitten on Quick Guide, mistä kun painaa, niin täältä löytyy tälle aika selkeästi esitettynä näitä ominaisuuksia, mitä tässä on. Ja se on sellainen hyvä, että sieltä voi käydä aina vilkaisen, jos on unohtanut, että mistä jotain saa tehtyä, niin täältä löytyy. Ja sitten on Help Center, mistä pääsee tänne valmistajan tällaisille tukisivuille. Ja täällä on info oikeastaan niiden kaikista laitteista, mitä niillä on vaikka kuin, mutta täältä löytyy, kun menee alaspäin, niin myös kaosilaattor. Nämä on englanniksi tosin, mutta täältä löytyy sitten, jos avataan toi, niin täältä löytyy sitten lisää ohjeita, että mitä kaikkea voi tehdä. Täältä, niin tätäkin kannattaa tsekkailla, jos englanti taittuu, niin täältä löytyy lisää ohjetta. Ja sitten tämä looppivalikkohan me ollaankin käyty jo läpi, mutta sitten täällä on vielä tällainen hammasrattaan näköinen, missä on tällaisia yleisasetuksia. Täältä löytyy pari aika kätevää. Yksi mikä oli hyvä, niin esimerkiksi kun tässähän nämä valot vilkkuu tälleen koko ajan ja siinä on se idea, että ne vilkkuu tämän meidän tempon tahdissa. Eli jos me laitetaan tähän vaikka hirveän paljon nopeampi tempo, niin myös ne valot vilkkuu nopeammin. Eli siitä saa vähän osviittaa, että mikä tempo tässä on, mutta se voi olla vähän häiritsevää. Nytkin kun näitä videoita on tehnyt, niin huomannut, että se on pikkas alkaa ärsyttää välillä toi valojen vilkkuminen. Niin tuonne hammasratasvalikkoon kun menee, niin täältä löytyy tällainen kuin Corner Light Animation. Painetaan se pois. Nyt ne valot lähti, se on vähän rauhallisempi tämä näyttö. Sitten täältä löytyy toinen, mikä on kätevä ihan alimpana, tällainen kuin Node Grid. Kun se laitetaan päälle, niin se näyttää tässä näillä viivoilla, että missä meillä vaihtuu aina ääni. Niin se voi helpottaa itse asiassa aika paljon sitten, kun lähtee soittamaan, että osaa tökkää oikeaan kohtaan. Ja tämä gridi riippuu myös siitä, että mikä asteikko meillä on käytössä. Et jos me mennään tuosta, nyt on toi Aiolian. Jos me valitaan vaikka sinne tuollainen kuin penta, missä on vähemmän ääniä siinä asteikossa, niin huomataan, että nämä viivatkin on harvemmassa. Tai sitten jos otetaan toi kroma, missä on paljon ääniä, niin sitten niitä viivojakin on enemmän. Se on itse asiassa aika hyvä. Mä taidan itse asiassa itsekin vastaisuudessa pitää ton päällä, koska siitä on paljon helpompi itse asiassa soittaa kohilleen, kun näkee, että mihin pitää painaa. Sitten muuta, mitä täällä on. Täällä on tää live recordin, mikä on kans aika kiva. Eli tää on sit sellainen, että kun meillä on nyt tässä jotain päällä, en paina tota rekkiä, niin se nauhoittaa sen, mitä me tehdään tässä sillä aikaa.
Ja sitten kun se on tehty, niin sitten tässä voi sitten tallentaa sen suoraan vaikka SoundCloudiin tai lähettää failina tietokoneelle ja niin poispäin. Niin tämä live recording on itse asiassa tosi kiva, koska sillä pystyy sellaisia live-jameja tallentamaan, kokonaisia biisejä. Tai vaikka jos haluaa näillä asteikoilla leikkiä livenä ja vaihtaa niitä, niin tuolla live recordingilla ne saa kaikki talteen. Sitten löytyy vähän kaikkea muutakin. En ole itsekään näitä ihan kaikkia kattonut. Täällä pystyy tehdä backupit tallentamaan. Ableton Link täällä toisessa alempana on kanssa sen Ableton Musasoftan kanssa. Pystyy synkkaamaan suoraan sieltä. Voidaan ehkä katsoa sitä joskus toiste. Ja sitten tämä Scale, Keylock ja Tempolock. Eli näillä... Saa se tempeä? Oikein tiedä.